Ja tosiaan ollaan rukouksen hengessä, että Jumalan pyhä henki saisi meitä väkevästi siunata tänään. Sanoma, joka on saanut sydämelle, kun on etsinyt Herran kasvoja, niin lähdemme liikkeelle tämmöisellä ajatuksella, mitä Jeesus itse sanoo. Matteuksen evankeliumissa 5:8 sanoo näin. Autuaita ovat puhdas sydämissä, sillä he saavat nähdä Jumalan. Tässä on jotain todella voimallista näissä Jeesuksen sanoissa. Autuas on puhdas sydäminen ihminen. Ja kun katsotaan, miten Jeesus, silloin kun hän vaelsi ja oli täällä maan päällä, hän otti, jos kuka voimakkaasti kantaa ihmisten mielipiteistä. Hän nousi sen aikakauden ihmisiä, pappeutta ja kirjanoppineita ja variseuksia vastaan hyvinkin voimakkaasti, koska ihmiset, sen aikakauden ihmiset, ei niin kuin pitäneet tätä Jumalan sanaa täytenä totena. Vaan siihen Jumalan sanan rinnalle otettiin monta kertaa omia ajatuksia, palveltiin Herraa omalla tavallaan ja heillä oli sitten omia käsityksiä siitä, miten heidän sydämensä, onko se puhdas vai eikö se ole. Ja nyt Jeesus voimakkaasti otti kantaa näihin asioihin ja nousi näitä ihmisiä vastaan, niin kuin Matteuksen evankeliumissa sitten 23 ja 25 eteenpäin Jeesus sitten sanookin sen aikakauden kirjanoppineille ja variseuksille. Ja samoin myös tämä on meille kirjoitettu, jotka ollaan täällä tänään. Jeesus sanoo, voi teitä kirjanoppineet ja variseukset, te tekopyhä. Te puhdistatte maljan ja vadin ulkopuolelta, mutta sisältä ne ovat täynnä riistoa ja hillittömiä. Nyt Jeesus, joka näki ihmisen sydämme, hän paikallisti sieltä tämmöisiä asioita. Ja kun me katsotaan tämän ajan, niin kuin kristikuntaa Suomen pitäisi olla kristitty maa. Me ollaan kristitty maa, mutta vain valitettavasti nimellisesti. Meillä on nimi, mutta me ollaan kaukana siitä nimestä. Eli kyllä Suomen pitäisi muuttaa periaatteessa tämä nimi, ei tämä mikään kristitty maa enää ole. Eli nyt Jeesus otti niin voimakkaasti kantaa siihen, mitä siellä sisällä on. Mitä on sydämessä ihmisellä, siihen otti kantaa. Sitten hän sanoi, sinä sokea variseus, puhdista ensin maljan sisäpuoli, jotta sen ulkopuolikin puhdistuisi. Eli ei ole mitään hyötyä ihmiselle, vaikka kaikki ulkonainen olisi ihan ok. Niin kun ajatellaan heidänkin elämää, minkälaista elämää nämä variseukset ja kirjanoppineet elivät, ne olivat todella jumalisia ihmisiä. He luulivat tekevänsä Jumalan tahdon, kun he palvelivat Jumalaa sen käsityksen mukaan, mikä heillä oli. Mutta he eivät tajunneet sitä, että se oli pintapuolista, se Jumalan palvelus. Se mitä he suoritti, se oli hyvin pintapuolista ja se oli voimaton. Siis väkevän Jumalan edessä se oli täysin voimaton puhdistamaan sydämen moraalisesta liasta ja turmeluksesta. Niin kuin tänäkin päivänä, kun likaa ja turmelusta tulee sydämeen, niin mikään ei puhdista sitä sydäntä muuta kuin parannus ja Jeesuksen veri. On se on ainut, joka takaa sydämen puhtauden, on Jeesuksen pyhä veri. Että siitä me ei päästä, vaikka me inhimillisesti, tämä yhteiskuntahan ajattelee inhimillisesti. Ajatellaan niin sanottu rakkautta, inhimillistä rakkautta, joka ei kuitenkaan johda mihinkään, johtaa kadotukseen. Jos ei sisällä tapahdu uudistusta, parantumista, niin ihminen on voimaton kaikki valtia edessä. Sitten Jeesus sanoo kirjanoppineille, ne sanoo hyvin voimakkaat sanat myöskin, että voi teitä kirjanoppineet ja variseukset, te tekopyhät. Te olette kuin valkoisiksi kalkitut haudat. Joku sanoo, että Jeesus puhuu aina rakkaudellisesti. Että Jeesus ei koskaan loukannut ihmisiä, että pitää niinku rakkaudellisesti puhua hyvin sillä, että voi rakas veli, voi rakas sinua, etkö sä ymmärrä. Nyt kun Jeesus
alkoi puhumaan, niin hän sanoi, että te tekopyhät, te olette kuin valkoisiksi kalkitut haudat. Että kyllä siinä kun loukkaannuttiin, Jeesuksen sanoi hyvinkin voimakkaasti silloin, ja se oli suoraan puheesta, kun Jeesus puhuu. Hän sanoo, ulkoapäin ne näyttävät kauniilta, mutta sisältä ovat täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin näytätte ihmisten silmissä ulkoapäin hurskalta, mutta sisältä olette täynnä tekopyhyyttä ja laittomuutta. Eli aika voimakasta oli tuo Jeesuksen sana, kun hän puhuu silloin ihmisille, kun hän oli täällä maan päällä. Ja yksi syy, minkä takia Jeesus otti näin voimakkaasti kantaa siihen, että ihmisellä tarvitsisi olla puhdas sydän, oli se, että koska he, jos ketkä, olivat kadottaneet jotakin. Jotakin oli joutunut hukkaan sen aikakauden uskonnollisessa elämässä. Ja mikä oli joutunut hukkaan näiden ihmisten elämässä? Ajatelkaa, minkälaisesta ihmisestä oli kysymys. Oli Jumala, joka oli ilmestynyt hyvin voimakkaasti niin, että ihmiset näkivät tulipatsaat. Ihmiset näkivät pilven johtavan heitä päivällä ja tuleen tulipatsaan yöllä. Isät kertoivat, mitä elävä Jumala oli tehnyt. Jumala, joka asui tuon kansan keskellä ja siunasi tuota kansaa ja teki tuosta kansasta hyvin väkevän ja voimallisen, niin juuri nämä ihmiset, joiden piti olla Jumalan palvelijoita ja kaikki piti olla hyvän, niin he kadottivat jotakin äärettömän tärkeää siinä Jumalan palveluksessaan. Eli he kadottivat sen näkemyksen, että Jumalan näkemys on, että tarvitaan puhdas sydän. Verellä pesty sydän. Mutta ei homma ei toimi. Ei se toimi meidänkään elämässä. Vaikka kuinka ulkonaisesti me voidaan olla hyvin puettuja, liipattuja, käytös voi olla kympi arvosta. Kaikki voi olla niin kuin ok meidän elämässä. Me voidaan pitää kulissia yllä. Hyvinkin ulospäin näyttävää, kaunista kulissia. Mutta jos me kadotetaan sen näkemys, että Jumala rakastaa vain puhdas sydämistä, me ollaan menetetty jotakin äärettömän tärkeää hengellisessä elämässä. Koska Herra ei vastaa silloin meidän rukouksiin, koska Jumalan poika katsoo nimenomaan sydämeen ja katsoo meidän ajatusmaailmaan ja niihin vaikutuksiin, mitä meillä on. Niihin hän katsoo ensisijaisesti ja näiden asioiden täytyy olla balanssissa Raamatun sanan kanssa, jotta me voidaan olla siunattuja, niin kuin Raamattu opettaa meitä Jeesuksen nimessä. Markuksen evankeliumissa myös hyvin voimakkaasti Jeesus ottaa kantaa siihen, mikä saastuttaa ihmisen. Eli Raamattu kertoo, on olemassa asioita, jotka tekee ihmisen saastaiseksi. Ja sen takia meidän täytyy myös lukea Raamattua, että me tiedämme, mikä se Jumalan näkemys on näihin asioihin, tämän päivän asioihin meidän omassa elämässä. Ja nyt Jeesus opettaa tällä lailla Markus 7 ja 20 eteenpäin sanoo näin, että ihmisen saastuttaa se, mikä tulee hänestä ulos. Eli mikä tulee ulos hänestä, se saastuttaa. Ei se, mikä menee sisälle, se mitä ihminen syö, se ei saastuta, vaan se, mikä tulee ulos. On toki asioita, mikä syömisellä saastuttaa ihmisen, se on veri. Verimakkara, veripalttu, niitä ei pitäisi syö ihmisen, uskova ihmisen ollenkaan. Raamattu on kirjoitettu selvästi, että näitä jos vältät, kaikki käy hyvin. Mutta jos syöt verimakkaraa, veripalttua, teet Jumalan sanan vastaisia tekoja. Ja silloin sinä oman tuntosi myöskin paadutat siinä, että jos oot syönyt, lopeta hyvänsään aikana. Se on Raamattuun kirjoitettu ja se on sillä selvä. Ja näin se on täällä. Eli se on apostolien teossa löytyviä. Eli pitää uskoa, mitä Raamattu sanoo. Okei, mutta nyt mikä niin kuin saastuttaa sitten ihmisen? Eli mikä tekee meistä sitten ongelmallisia tässä uskon elämässä, että meiltä puuttuu se jumalallinen siunaus meidän elämästä? Nyt Raamattu sanoo, sisällä
huomaa täältä sydämestä, ihmisen sydämestä, lähtevät pahat ajatukset. Nyt kun katsotaan toinen toistamme kiinni jäit. Eli täällä ei ole ihmistä, kellä ei ole pahoja ajatuksia. Myös koskee minua. Mä en ole sen parempi, mutta tässä on se hyvä puoli, että mä oon sulle puhumassa. Eli tää, mitä sieltä sydämestä lähtee, pahat ajatukset. Ja niihin meidän kannattaa myös kiinnittää huomioon niihin pahoihin ajatuksiin. Eli pyytää Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa ajatusmaailmaamme. Se muuten auttaa kummasti, kiitos Herralle. Eli sitten Raamattu jatkaa, että haureudet. Haureus on tämän ajan vitsaus. On paljon avioeroja uskovien keskuudessa. Ja Raamattu sanoo, että hän vihaa hylkäämistä. Eli siitä ei koskaan niin kuin seuraa hyvää, jos ihminen antautuu haureuteen. Tai sitten niin kuin tämän ajan vitsaus, homoseksuaalisuus, lesboos. Se on haureutta, joka vie ihmisen kadotukseen. Ihminen, joka harjoittaa semmoisia asioita, ei koskaan peri taivaallista valtakuntaa opettaa Jumalan sanaa. Eli se täytyy uskoa, niin kuin se on kirjoitettu, vaikka nämä Helsingin piispat täällä on myyneet totuuden, menneet valheeseen, niin se valhe ei tarvitse koskea meitä. He ovat väärässä ja he eivät niin kuin todellisuudessa rakasta ihmissieluja, vaan he ovat portti ohjaamassa ihmisiä kadotukseen, jos ei ihminen sitten jotenkin löydä tietä perille. Niin nämä on ikävä sanoa, mutta asiat on näin ja niinhän Jeesuskin suoraan puhuu. Meidänkin on puhuttava suoraan. Et toivottavasti jos joku tuntee Helsingin piispoja näitä, niin terveisiä minulta. Okei, eli sitten varkaudet ja murhat. Sitten Raamattu kertoo aviorikokset. Ne kuuluu myös siihen samaan kategoriaan, aviorikokset. Ahneus, ahnettimiset. No mutta tämä ei koske meitä. Täällä ei varmaan yhtään ahnetta ole tänään paikalla. Vai onko joku ahne? Ei voi olla totta. Siis me usein me ei mietitä näitä, mutta ahneus on myös synti. Yleensä hyvin nopeasti me nähdään ahneus siinä, että kun ajatellaan, no tuo on oikeastaan hyvä esimerkki, tämä uhraaminen. Nytkin kun tänään kerättiin uhrievankeliumin työhön, niin kun joskus kuulee ihmisten puhuva, että tuolla kaupassa, että kyllä 20 euroa on niin pieni raha, sillä ei saa yhtään mitään. Sillä ei kerta kaikkiaan kaupassa saa paljon mitään. Mutta sitten kun ihminen tulee hengelliseen kokoukseen, niin se on liian suuri annettavaksi Jumalalle. Sillä ei kaupasta saa mitään, mutta Jumalalle se on liian suuri raha. Eli me huomataan se, että missä se sydän on. Eli ahneuteen on hyvä meidän ihan jokaisen, minä mukaan lukien, kiinnittää huomioon. Sitten Raamattu jatkaa häijyys, petollisuus, irstaus, pahansuopuus. Sitäkin on yllättävän paljon semmoista pahansuopuutta. Me huomataan, miten helposti se tarttuu kuule meidän jokaiseen. Se on muuten jännä. Jos mä sanon esimerkiksi Hietasesta jonkun pahan ajatuksen, pahan jonkun semmoisen asian, jokainen, no niinhän me vähän sitä on epäilty. Mutta se on jännä, että jos mä sanon jotain hyvää, niin ihmiset, onkohan tuo ihan totta. Tässä me nähdään se, että miten me ihmiset niinku käyttäydymme. Me uskotaan se, mikä on paha. Me ollaan valmiit menemään pahoihin juoruihin mukaan, levittelemään pahoja juoruja. Me halutaan aina nähdä ihminen niinku, vähän niinku huonossa valossa. Ja sitten auta armias, jos se on ollut joskus meille hankala ja Jumala sattuu sitä siunaamaan, niin sitä ei uskota ollenkaan. Ja sitten haudotaan jopa itsemurhaa sen takia, kun Jumala siunaa jotain. Eli tämä kertoo pahan suopuudesta. Raamattu sanoo, että pahan suopuus juontaa juurensa sieltä Kainista ja sieltä murhan asenteesta. Ja siitä täytyy, niin kuin sanotua, irti. Meidän pitäisi oppia siunaamaan toinen toistamme ja mennä eteenpäin uskossa Jeesukseen, kiitos Herralle. Sitten on Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Kaikki tämä paha lähtee sisältä ja saastuttaa ihmisen, sanoo Jeesus. Eli ne on Jeesuksen omia sanoja. Ja tästä me nähdään se tosiasia, että jokaisen meidän sydän, niin sinun kuin minun,
niin meidän sydän tarvitsee puhdistumisen Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Ja mitä ennen kauemmin ja toisin sanoen useimmin viivymme niin sanotusti perilähteellä. Perilähteellä oleminenhan on sitä, kun ihminen tulee Jeesuksen luo ja alkaa tunnustaa siinä heikkouttaan, vajavaisuuttaan, pahuuttaan, kertoo sen rehellisesti Herralle. Sanoo Jeesus, että mä tarviin Herra sun apua, anna mulle anteeksi. Mä oon käyttäytynyt huonosti toista kohtaan, tai Herra mä oon nyt tehnyt syntiä ja ollut hankala. Niin tunnustaa se Jeesukselle, se on veri lähteellä olemista ja kiittää Jeesuksen verestä, että se veri puhdistaa, niin saa kuule ihanan siunauksen Herralta. Kiitos Herralle ja se, että näkee Jeesuksen sillä tavalla, että hän on uhri. Jeesus on uhri. Mä eilen koin erittäin voimakkaan kokemuksen, kun oltiin saunassa, niin siinä kun istuskelija oli rukouksessa, oikein ajatus maailmassa kohdistin koko ajatukseni Jeesukseen. Ja ajattelin Jeesusta ristillä. Siinä kun Jeesus kuolee ristillä, ajattelin siinä, että siinä minun synnit kanssa kannettiin Jeesuksen ylle, niin kuin Raamattu opettaa. Ja oikein katoin hengen maailmassa, kun Jeesus siinä kuolee, kärsii, siinä minun synti loppu. Mä sain syntini anteeksi, koska toinen maksoi mun syntivelkani. Oli valtava kokemus, kun sisäinen puhtaus ja ulkonainen puhtaus ei haissu iki sitten enää. Kiitos Herralle. Se oli voimakas kokemus. Siis todella voimakas kokemus hengessä, kun tajuaa, että Jeesus maksoi minun syntini. Ajattele, vaikka olisit minkälainen ihminen ollut. Sulla voi olla miten kierro musta menneisyys tahansa. Mutta ajattele, kun sä kohdistat katseesi Jeesukseen, ymmärrä. Jeesus maksaa velan. Sä saat olla vapaa. Sä saat olla täysin vapaa kaikesta synnistä, saastasta ja sä saat sydämen puhtauden ja siunauksen. Sen jälkeen kuule, kun sä tajuat, että maksu on suoritettu, eikä hän kysy minkälainen ihminen on. Hän tarvii syntisen ihmisen. Ei hän hyvän puolesta kuole, vaan syntisen ihmisen puolesta. Jos sä koet huonommuutta, niin minä sanon, että mitä huonompi on sen parempi. Sillä huonojen puolesta kuoluttiin, ei hyvien puolesta kuoltu. Mutta jos tunnet itsesi ihan mätää munaksi, aina parempi. Koska silloin sun puolesta kuoltiin. Ja nyt kun sun puolesta kuoltiin, sut sovitettiin. Sä saat alkaa elää tätä elämää. Hei, määhän on siunattu. En mä kanna hautausmaata mukana. En minä kanna menneen ihmisen, toisen ihmisen tekoja. Mä oon uusi luomus. Se, joka syntiä teki, se oli se vanha Aatu. Se on tapettu, se on kuollut. Minä oon uusi luomus, mä oon saanut uuden sydämen, puhtaan sydämen. Mä oon Jeesuksen oma. Ja nyt mulla on valtava siunaus mun yllä, koska mä oon Jeesuksen oma. Kiitos Herralle. Kaiken anteeksi saanut. Hallelujaa. Hesekielessä hän nimenomaan sanookin Raamattu meille hyvin selvästi tällä lailla, että 18 ja 31, että heittäkää pois päältänne kaikki rikokset. Siis heitätte päältä pois. Eli opi tekemään sen Jeesuksen ristin sovituksen, heitätte sinne ne synnit. Ja ne on siellä ja ne pysyy, ettei sillä lailla niin kuin monet uskovat tekee. Tänäänkin vapautuu paljon kansaa täällä, mutta osa on niin älykäs. Se ei luotakaan siihen, että ne jää sinne ristille. Ne on vapaita tuonne kenties ulko-ovelle. Siellä ne huomaa, että ai niin ne synnit jäi, käypä hakemaan ne sen säkin takaisin. Ne palaa tänne ja ottaa se vanhan säkin takaisin. Ja taas ne kantaa sitä vanhaa säkkiä. Voi kun mulla on vaikeeta. Voi kun se entinen elämä syyttää. Onkohan mä kaikki saanut anteeksi. Voi ja kulettaa sitä vanhaa elämää mukana. Kun pitäisi ymmärtää, se on verellä puhdistettu. Sitä ei ole olemassakaan. Amen. Siis heitä päältäsi pois kaikki, millä olet rikkonut Jumalaa ja ihmisiä vastaan. Heitä ne Kristuksen päälle, hallelujaa. Raamattu sanoo, että heitä kaikki rikokset, joita olet tehnyt,
ja hanki itsellesi uusi sydän ja uusi henki. Raamattu sanoo, tulee uusi sydän, uusi henki, kiitos Herralle, hallelujaa, Jeesuksen ihanassa nimessä. Ja Raamattu kuvaa sitä, että Herra tekee sen, että ihminen saa uuden sydämen, jos hän tahtoo. Yhdellekään ei sydän jää saamatta. Usein on ongelma, minkä takia se puhdas sydän jää saamatta, on jotain asioita, joista ei halutakaan tehdä parannusta. On esimerkiksi yksi asia, hyvä esimerkki, on semmoinen, että tupakan poltto. Minä en usko, että kenenkään tarvitsee polttaa tupakkaa väkisin. Jos parannuksen tekee, niin röökit jää. Jumalan sana lupaa jokaiselle saman voiman. Yhdenkään ei tarvitse olla kiinni tupakassa, ei alkoholissa, ei seksiriippuvuudessa, ei missään tarvitse olla kiinni, jos tulee Jeesuksen luo. Raamattu sanoo, että hän antoi voiman. Jos jo voima jää tulematta, se kertoo, että koko sisin ei ole puhdistettu. Voima ei koskaan jää puuttumaan, jos koko sydän, koko reppu on avattu Herra eteen. Voima seuraa parannuksen tekoa, hallelujaa, opettaa Raamattusana. Ei me muuten uskossa selvittäisi, jos kuule meille ei voimaa annettaisi. Meillä on annettu voima, mutta se vaatii koko sydämisesti, eli että tehdään parannus. Mutta monet vilpistelee, täälläkin on ihmisiä. Minun pyhäinkin näytti äsken näin, kun puhuin tästä. Näin näin, että monet ihmiset, on monia ihmisiä, jotka joilla on vilppiä sydämessä. Vilpistelee. Ei vilpin tarvitse olla suuri. Veronkierto. Kierräpä veroja. Et koskaan saa siunausta. Pimitä jotakin. Et koskaan saa siunausta. Eikä tarvitse olla kuule, kun haet naapurista työkalu, etkä palauta sitä. Se riittää. Siis vilppi on vilppiä ja se on valhetta ja siihen ei koskaan tule siunausta, pitää muistaa. Pienistä asioista, Raamattu sanoo näin, että ota pienet ketut kiinni, koska ne turmelee viinitarhaa. Eihän saatana koskaan tule sillä tavalla, että röyhkeästi, että nyt mennään kuule ja lähdetään syntiin rypemään. Ei, se lähtee pienistä asioista liikkeelle. Tuossa tuli mieleen, kun oltiin tuolla... Mä tultiin Indonesiassa tuossa pari viikkoa, kun tässä sitten oli. Niin siellä oli eräs meidän tulkki, joka oli sitten lepralähetyksessä ollut töissä vuosikausia siellä. Ja hän kertoi näistä leprapotilaista meille sitten. Niin hän kertoi sitä, että miten se lepra alkaa. Se alkaa hyvin pienestä, että esimerkiksi käteen, jos tulee lepra, niin se käy tunnottomaksi käsi. Ja se hiljaa niin kuin turtuu niin, että se ei tunne mitään. Ja sitten se lopuksi menee semmoista, vaikka se tuli, esimerkiksi tuli tuossa nuotio, niin se pystyy sillä kädellä ottaa nuotiosta sen palaavan puun, eikä se tunne mitään, kun lepra on turruttanut se kokonaan. Niin ajattele, samalla tavalla toimii synti. Synti lähtee pienistä asioista, se lähtee valheesta. Hyvin pieni asia saattaa suistaa ihmisen raiteiltaan. Ja kun se synti tulee, sä voit valehella vaikka vaimollesi. Valehtelet vaimollesi. Niin sä huomaat, kun sä valehtelet, niin sä lisääntyy. Se jättää semmoiset arvet, se jättää taakse semmoisia asioita, että koskaan et pääse siunaukseen sisälle, jos valehtelet. Eli kaikesta pitää tehdä niin kuin parannus. No pienet ketut pitää ottaa kiinni. Muuten se lisääntyy ja lisääntyy. Samoin on esimerkiksi pornoa, ruvetaan kattoon televisiosta. Se alkuun hirvittää, sitten se ajan saatossa lipsuu. Ja jos et heti tee parannusta siihen ja sanonut siitä irti, sä huomaat, että et kohta tunne mitään. Sä voit katsoa ihan mitä tahansa. Missään ei niinku räpsäytä, missään ei tunnu mitään. Eli se on jo turtunut tila ja se on vakava tila. Todella nämä on pieniä asioita, joista lähtee niin purkautumaan lumipallo. Eli pienet ketut pitää ottaa kiinni, Raamattu opettaa tällä lailla Jeesuksen nimessä. Halleluja. Nyt Raamattu kertoo esimerkiksi, jos ajatellaan tämmöistä asiaa kuin ihmissydän, niin Raamattu kertoo sydämestä sillä tavalla,
että sydän, jos on luonnollinen tila, niin se on ilman uudesti syntymistä, niin se sydän on pimentynyt, ymmärtämätön ja saastainen. Eihän semmoinen sydän voi tajuta Jumalan asioita. Jos me ajatellaan esimerkiksi ihminen, joka ei tunne Jeesusta, ei hän voi ymmärtää pyhiä asioita. Sen takia heitä ei koskaan saisi päästää seurakunnan virkoihin, ei seurakunnan, ei kirkon virkoihin, jumalatonta ihmistä, koska sehän on sokea ihminen hengellisillä asioilla. Se on ihan sama kuin ajatella, että sokea kuljettaja lähtee vaikka lahemoottoritiellä, lähdetään tuommoinen pussi, 50 hengen pussi, ja laitetaan sokea kuljettaja sitä ajamaan. Kuinka moni lähtee kyytiin? Vaikka maksettaisikin vähän sen, niin ilmaisen kyyvin saat Lahteen. Mä uskon, että ei kukaan lähde siihen kyytiin. Jokainen tajuaa sen, että ensimmäinen mutka kun tulee, niin se auto, vaikka se on vakionopeuden pannaan säädin päälle, se pitää se 100 koko ajan siellä mittarissa. Mutta kun ensimmäinen mutka tulee, tai jos pyörät vähän vie vinoo, niin sitä ollaan lepikossa. Samoin on ihminen, joka ei tunne Jeesusta, ei hän voi ymmärtää hengellisiä asioita. Ja sen takia tulee näitä ongelmia ja uskovien täytyisi vallata kirkot, se on tällä tavalla. Uskovien pitää mennä päättäjiin päättäville paikoille. Jeesuksen nimessä rukoilla tulee semmoiset nuri, jotka, tai uskoon, jotka ovat siellä, että Jumalan siunaus voisi tulla väkevästi. Kiitos Herralle. Raamattu nimittäin sanoo, roomalaiskirja 1 ja 21 lähtee tällä lailla näin, että vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivät kiittäneet, vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhan päiväiseksi ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Ajatelkaa, miten Jumalan sana sanoo ihmisistä, jotka vaikka ovat tunteneet Jumalan ja kunnioittaneetkin ja kiittäneet, niin heidän ajatuksensa ovat käyneet turhanpäiväiseksi. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tyhmiksi tulleet. Sitten Raamattu sanoo, he ovat muuttaneet katoamattoman Jumalan kirkkauden, katoavaisen ihmisen, lintujen, nelijalkaisten ja matelijoiden kuvan kaltaiseksi. Sen vuoksi Jumala on jättänyt heidät sydämensä himoissa saastaisuuteen häpäisemään keskenään omat ruumiinsa. Ja tässähän puhutaan sitten homoista ja lesboista, kun luetaan niin kuin eteenpäin. Eli tällä lailla Jumala on tehnyt. Eli toisin sanoen me jokainen tänä päivänä tarvitaan sitä todellista suolaa, todellista siunausta, todellista hengen iloa omaan sydämeemme, että me voitaisiin säilyä uskossa puhtaana loppuun asti. Yksi asia, mikä on varma, on se, että Jeesus tulee noutamaan omansa. Ja se on lähellä. Aattohetki on tullut. Ihmiskunnalle ei anneta enää paljon aikaa. Me eletään niitä hetkiä, kun vapahtaja tulee tuulissa ja pilvissä. Ajatelkaa sitä joukkoa, joka jää tänne. Minua tulee hirvittää se joukko, joka jää tänne. Ajatelkaa, on ihmisiä, jotka tietävät totuuden, mutta ovat eksyneet valheeseen. Niin ajattele, kun jää tänne. Mulla on pelko, kun mä puhun näistä. Sellainen käsittämätön pelko oikein valkaa sydämen, kun mä tajuan Jeesuksen tulemisen ja ne ihmiset, jotka ovat kuulleet vapahtajasta, mutta eivät ole totelleet ja tehneet täyttä totta. Kuule, kun tänne jää, vaikeat ajat alkavat. Alkaa todella vaikeat ajat ihmiskunnassa. Ajatelkaa, miten tuo petosysteemi vaikuttaa. Mä oon sitä paljon miettinyt sitä merkkiä, kun Raamattu kertoo esimerkiksi sitä merkistä, että se saa kaikki pienet rikkaat, kaikki ottamaan sen merkin. Ja ajattele, kun Raamattu sanoo, että joka ei ota sitä merkkiä, niin se tapetaan. Eli kysymyksessä on synkkä tulevaisuus. Eli ihminen, joka jää tänne ja petosysteemi tulee. Minkä takia Jumalan sana on sen laittanut niin voimakkaasti esille tänne Raamattuun, että se, että kukaan ei pelastu, jolloin se merkki.
johtuu siitä, kun ihminen luovuttaa sydämensä, sielunsa sille järjestelmälle. Ajattele, minkälainen järjestelmä on tulossa. Ihminen ottaa mikrosirun joko otsaan tai ranteeseen. Sut pystytään ohjelmoimaan täysin. Siellä on komentokeskus jossakin, missä se sitten on, Pasilassa tai poliisilaitoksella tai missä se on se komentokeskus. Ja sieltä annetaan käskyjä. Jos halutaan esimerkiksi sun matkustava vaikka Rovaniemelle, sieltä annetaan käsky ja se vaikuttaa sun mieleen, sun sieluun niin, että sä nouset ja lähdet liikkeelle. Teet niin kuin käskyt annetaan sieltä. Eli sinua hallinnoidaan täydesti. Se tuntuu tänä päivänä vähän monelta varmasti utopialta, mutta kattokaapa akuutti ohjelma tässä puoli vuotta sitten. Siinä kerrottiin mulle, kun ihmiselle laitetaan anturat tänne päähän ja kone ohjelmoi, antaa käskyt sille ihmiselle. Ihminen saadaan tottelemaan, mitä koneet haluaa. Eli toisin sanoen ihminen luovuttaa pedolle, eli koneelle hallintavallan. Se ei tuo enää oma itsesi oma. Aivan samalla tavalla kuin me on annettu vallata Jeesukselle, ihminen antaa koneelle ja silloin on pelastus menetetty. Raamattu sanoo, joka ei ota merkkiä tapetaan. Eli huono tulevaisuus on uskovilla eessä, kun se on kuolema, jos et ole ensimmäisessä ylösotossa. Ajattelepa sitä. Tämän takia pitää nyt terästäytyä. Me haluamme mukaan ensimmäiseen ylösotoon. Me emme halua jäädä tänne, ei kukaan meistä. Me ei kukaan haluta, että meiltä viedään pelastus. Miten voit sen jälkeen olla varma, että pelastut. Kuule, kun aletaan kuule kiduttamaan, että kielletkö Jeesuksen. Ja kuule, kuka kestää kidutuksen. Katsokaa Hitlerin toimia juutalaisia kohtaan, kuule silloin toisessa maailmansodassa, niin ei ollut helpot ajat Hitlerillä, tai niillä juutalaisilla. Siellä kidutettiin, kuule ihmisiä, otettiin koepaloja, ajattele, käytettiin siis tuohon kokeisiin ihan kylmästi vaan kerta kaikkiaan juutalaisia, niin että saatiin erilaisia pillereitä tehtyä ja näin poispäin. Ei ole kuule helppo tulevaisuus. Me ollaan menossa kohti kaaosta. Ja vain Jeesus voi meidät siitä vapauttaa. Ja nopeasti menee tämä pyörä. Se on näin. Eli mennään tänään Jumalan tykö. Vielä semmoisen näyn kerron tässä näin joku aika taaksepäin kotona. Se oli jännä sen näkyy, kun minä näin seinällä kelloa. Ja se kello oli, se oli aivan lähellä 12. Sitten näin kun isä tuli siihen. Se ei kuitenkaan ollut minun isäni, vaan hengen maailmoissa tajusin ja näin, että se on taivaan isä. Ja taivaan isä katsoi tuota kelloa ja 1-2 hän sanoi, Jeesuksen tulemus on oven edessä. Se on lähempänä kuin sinä tajuatkaan, että nyt on lähtölaskenta jo alkanut, että tätä pitää saarnata ja tästä pitää puhua. Että oltais valmiin, koska hän tulee noutamaan omansa. Jeesuksen nimessä. Tänään on parannuksen hetki. Minä haluan puhtaan sydämiin. Haluatko sinä? Se on ainoastaan parannuksen kautta puhdas sydän. Kuka tekee parannuksen tänään? Käsi ylös. Kiitos Herralle. Ja nyt laskekaa käteenne käsi ylös, kuka ei tee parannusta. Okei, leikkisikseen. Mennään Herran eteen. Ja sen verran haluan kysyä, kysyä sulta vielä. Onko joku, joka et tunne Jeesusta ja haluat tänään tulla Jeesuksen luo? Haluat antaa elämäsi Herralle, että hän saa sinua siunata. Nosta sinä käteesi ylös, jos on semmoinen ihminen paino. Onko? Siellä Herra näkee sinut. Oot siellä Herra näkee sinut. Onko vielä joku näin kahden lisäksi muita, joka ei tunne Jeesusta? Rohkeasti käsi ylös, että sä haluat tulla vapahtajan luo tänään ja saada kaikki syntisi anteeksi ja Jumalan siunauksen elämään. Tämä on valtava asia. Me oltiin tosiaan, niin kuin mainitsin tuossa Indonesiassa, ja siellä oli todella mielenkiintoiset kokoukset.
kokoukset ja tuota, lauantai-illankin kokous, siinä oli noin 1200-1500 ihmistä kokouksessa. Ja kun alttarin kutsu esitin, niin 600-700 ihmistä tuli esille. Siinä sai kuule hihansa kääriä tehdä töitä. Monia riivaajia vapautui, Herra kohtasi ihmisiä. Ihmiset osa huusi porukasta. Ihmiset kokivat väkeviä siunauksia siitä, kun Jumala henki kosketti väkevällä tavalla, kiitos Herralle. Mutta paras, mikä minulle jäi mieleen tuosta matkasta, oli se, kun tuota, sitten meiltä kysyttiin, että uskallatteko lähteä sinne vuorille pitämään evankeliumia. Ja tuota, siinä oli semmoinen tilanne, kun 2 viikkoa aikaisemmin oli Indonesiassa tulivuori purkautunut siellä jossakin, missä se nyt olikaan. Ja nyt tällä Medanissa, missä me oltiin, oli tulivuori alkanut kanssa purkautua. Siinä oli 16 ihmistä jo kuoli siinä alkuperittelyssä ja ne perusti niitä leiriä sinne, semmoisia vihreitä leiriä, niitä oli eri puolilla, kun ne evakoi sieltä vuoren juurelta ihmisiä. Ja sitten ne halusi niin kuin viedä meidät, että me mennään julistamaan evankeliumia sinne vuoren juurelle, just siihen paikkaan, mistä karkuun meritiä. Ja tuota, mehän lähdettiin sinne sitten, ja tuota, ne lohdutti meitä sitten, kun Sari kysyi, että päästäänkö me karkuun, jos se purkautuu. Ne sanoi, että ette pääse karkuun, mutta eihän teillä nyt niin mitään väliä ole. Ja tuota, siellä juurella sitten kun mentiin, nehän antoi meille semmoista naamarit päähän laittaa, eihän niitä pystynyt pitää erkkikään kerralla kaikkiaan. Ja puhua se naamarin päässä. Ja päähän siellä tuli kipeäksi, hirmukipeäksi, kun ne kaasut oli siinä. Ja se oli jännä, kun se vuori oli siinä vieressä. Niin se päästi sisältä semmoista niinku höyryt. Mä katoin sinne vuorille, ihmiset koko ajan oli varulla ja pelkäs, kun se eli se vuori. Se pusautteli niitä semmoisia kaasuja sieltä ja niitä. Ja se oli, sitä tuhkaa oli joka puolella siellä, missä oltiin siinä lähellä. Tai siinä paikalla oli tuhkaa, kukat ja puut oli kaikki tuhkan peitossa. Ja siinä me piettiin kokous. Siellä Jumala ilmestyi, kiitos Herralle. Ihmisiä tuli uskoa. Siellä oli 300 rohkeita paikalla. 150 antoi elämänsä ensimmäistä kertaa Jeesukselle. Kiitos Herralle. Se oli todella mieleen painuva kokemus ja koki sen siunauksen, minkä Herra antoi. Ja ne kuhtui meitä heti uudelleen sinne ensi vuonna, että jos Herra suo, niin me mennään sinne, jos tässä kaikki järjestyy, niin lähdetään, kiitos Herralle. Nähdä, että meillä on elävä Jeesus. Nähdä, että Jeesus elää, kiitos Herralle. Mutta se oli valtava kokemus näin, kun oli semmoinen vaaran paikka, niin oli mukava kerrankin jännitystä sairaassa elämään, kun sitä ei muuten taho ollut. Mutta nyt mennään Herran eteen puhdistumaan ja annetaan koko sielu sydän Jeesukselle ja rukoillaan puhdasta sydäntä koko sydämisesti. Ja me saamme sen tänään. Me saamme sen. Heitetään kirkkonaamarit kaikki pois. Tänään ei tarvitse näytellä. Me emme näyttele. Täällä ei ole näyttelijät koolla. Näyttelijät on Kansallisteatterissa, ei täällä. Jeesuksen nimessä kirkkonaamarit ulos. Kerrotaan Herralle heikkoutemme ja vajavaisuutemme ja rukoillaan verenpuhdistusta tänään nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Rakas taivaallinen Isä, oi kaikki vallatias, pyhä, elävä Jeesus, Kristus Herra. Herra, me olemme tänä iltana olleet sinun pyhien, kaikki vallatiaan, kaikki tietävien kasvojesi edessä tässä iltahetkessä. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä sinun veresi voimasta. Herra, me rukoillaan sinulta nyt verellä pestyä sydäntä. Herra, me rukoillaan, että saanat meille uuden sydämen, Herra. Niin, että kaikki se vanha likaa töhnä lähtee sieltä sielusta sydämistämme ulos. Jeesuksen nimessä me saamme uuden sydämen, uuden mielen, uuden hengen me saamme, Herra, sinulta, Jeesuksen ihanassa nimessä. Ja Herra, mä tuon sinun pyhien kasvojesi eteen, nämä, jotka antoivat elämänsä Kristukselle tänä päivänä. Jeesus, minä julistan heidän syntinsä tänä päivänä anteeksi. Ja minkä minä päästän tänä päivänä maan päällä, se on oleva päästetty taivaassa isän tykönä Jeesuksen ihanassa nimessä.
ja myöskin jokaiselle, joka syntinsä tunnusti tänä iltana. Minä julistan meille jokaiselle syntymän anteeksi. Aivan jokainen saa tulla nyt. Aivan jokainen saa tulla nyt. Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Siinä on voima. Siinä on puhtaus. Siinä on toivo. Ja minä julistan tänä päivänä sinun syntisi anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja minkä minä päästän tänä päivänä maan päällä, se on oleva päästetty taivaassa. Kiitos Herralle, halleluja.